Morjes. Kolme huonointa videotani. Alussa näette minusta sen kaikkein huonoimman. Onko videon aihe riittävä, että video pyörii väärinpäin ja puhelin kuvattu pystyssä? No ei ole, ei. Toiseksi huonoin video, se on protestivideo siitä, kun mulle sanottiin, että mä lässytän liikaa. No, varmaan silloin teinkin niin, mutta ei toikan video nyt kyllä ilman lässytystä ole kyllä paljon mistään kotoisin. Suupielet rikki ja katse harhailee minne sattuu. Ja sitten tässä viimeisenä kolmanneksi huonoin videoni. Käsikirjoitusta ei ollut, se on kuvattu saman tien, kun idean sain. Se kuvattiin yhden kerran, ei mitään uusintoja, ei mitään toistoja. Sommitelma päin seiniä, valot, mitä sattuu, lopetus täysin olematon. Onhan se nyt surkea, mutta nämä toisaalta sitä kautta vähän hauskojakin. Naurattaa mua ja pikkasen hävettää, mutta minähän, kuten tiedätte, kerään myös myötä häpeää. Morjes. Nyt on polkuvenäläinen. Oho, sehän tuli äkkiä. Aika hiljaksi kertaa tänään. Ajattelin tulla niinku juttu seuraa hakemaan, mut. Jaa, en mä olen kotoa vielä. No, tuli otettu kunnon pohjat. Tääkin oli maitoa. Taidan vaihtaa maisemaa.